Miten ne veikkoa? Ensi tänä vuonna. Päiväkäden ollaan kattelee ympyrät pienenä ja nauppi hyvin. Miten niin? No ei, tiiä. Vielä jo räntää 6-7, sieltä on 6-6. No ei, sinne paljon jo. Ethän on vielä 6-7. Oliko se toinen vai kolme? Ensimmäinen. Ensimmäinen, niin oli. Oi, vittuko. Ja minä olen aikuinen, joka on 6. Mä olen 2 kuukautta jäljellä. Empaa, poikainen. Kato Fasu tätä kuvaa ja. Oletteko ollut Lapissa paljon? Ollaan aika paljon. Ja siellä ei ole sen kylmempi kuin täällä etelässä. 3-7, 3-5. Ei, mutta ei se koko ajan. No, on se nyt tuolla. No ei se nyt tuolla. Joku siellä Kuusamossa on 4-7. Oli siellä nyt ollut, mutta niin sanon, että ei ole. Junnu soitti. Ei, mä lähden. Junnu soitti. Sillä oli matkalla. Hänelle soitti. No. Persun valot kaikki. Siellä AP. Näytti joo, että anna mennä vaan. Videolle? Jos öljyvalo ja Valterhalo kammu, niin anna mennä vaan. Meneekö se videolle? Paljonko? Joo. 37 minuuttia. Mä ajattelin, että tulee teidän jutukin saman. No, siellä on ollut. Ne on hyviä. Siellä ei tunnu se pakkaan erään kannalta. Ei, ei. Oli hyviä. Hyvä osa. Olin mä tässä pari viikkoa. Miten pari viikkoa? Mä en tiedä, kelle se nää on. Hyviä liikkeitä. Niin, sitten on. Mikä oli tuo puuttunut tarkoitus? Mitä? Mikä oli tuo puuttunut tarkoitus? Minkä tarkoitus? Oletko se katkaisu patsiin ja en. Siinä oli jotakin päällä tönimistä. Niin, mutta se ei se tiedä, se minkä Alahuispa on ollut niin suurta. No se ei. Niin on.
En tuomusta, kun et mainitsi sanoa. Hän sai vieläkin soneeran, mutta saatana rahaa. Tänne. Ei, ei sanokaan, ei, ei saanut, ei saanut. Mä en puhu paikkaa, nyt mä en puhu. Kuka on tää punainen? Tää Matti Kettunen, Imatralta. Niin, no, joo, Kettunen, joo, se on hyvä. Jumalauta! Niin. Ei sinun pistettä voi olla. Se on hyvä. Mä oon parantunut se teille Kettuselle. Mitä varten? Hän, mitä varten? En tiedä. No samalla on sen jalkoja kaikki kaikki. Eläkää. Hei! Äläkä nyt jumalauta yhdellä. Älä Pertti. Ei tuolla mitään hätää ole. Pertti, myös hätää. Ei ole. Ei mitään toimua. Aina jalkoja käytetään, kun kuulostetaan. Kuulostin jälkeen jalkaa käyttää. Ei mulla mitään hätää. Tämä on aivan oikein päin. Aika noin. Mitä Kettunen vähän vauhtia päin? Mennä potki sen nalle helvettiin sieltä. Mä tuolta. No missään nimessä, älkää nyt jumalauta antaa. Pertta pian pääs siinä asiassa. Anna Anto perjantaa. Kuka siellä on tuomareita? Näin ja letti. Kettuselle 2 pinnaa passauksessa, sehän on silloin pitkän aikaa. Tämä on kaksi pistettä. Ketä? Aapenna ja Ylli, onko joukossa? No ei ole näkynyt kuin tuota. Me luulen, että ne on lähtenyt tuota on yöuinti. Perkele, vieläkö katon tuossakin vielä katsoin. Äläkää jumalauta, pankaa no, lauta. No, Pertti sillä on tuon kuitenkin. Äläkää, miksi sä nimen antako sille? Ja nyt tämä. No se kysyy. Kaikkea minun. No hyvä, no. Vielä. Okei. Okay. No nyt se ei vielä mitään ole. Kato, minä nyt tapetavaan. Ei siniselle pinna, ei oi voi. Hei, helvetä! Turak! Turak! Ja näyttää Haanien palkintojen laulaa, että yritetään painia suoraan palkintoja. Ei oo päätynyt. Alahuikkolainen nimi. Sareisäntä. Vittu, se alahuikko. Niin, on ammattilaisten puolestaan.